Kuten tiedämme, ennen pelotti, nykyään hän on tehdaspilotti. Ja koska hän on tehdaspilotti, hänen täytyy miettiä ruokavaliota. Kopteristien hyvinvointikeskuksesta erittäin hyvää iltaa. Tänä päivänä keskustelemme siis ruokavaliosta. Tässä teidän vasemmalla puolellamme näemme läjän suomalaista perinneruokaa, maksalaatikkoa ihan oikeasti rusinoilla. Hyvää, kyllä, ei ehkä tässä määrin. Tällä syö normaali ihminen semmoinen puolen viikkoa tai viikon vähän riippuen nyt sitten kuinka kauhean nälkä on ja paljonko siellä kentällä juostaan. Hiukan menee yksipuoliseksi. Tämän 10 € rahasumma voi käyttää huomattavasti paremmin hankkimalla Kopteristin lounaaksi Kopterille Logic Switch-kytkimen. Tällä viikolla siis rahtivapaasti. Ei kun syömään.